tietokoneen mukaan ja sitten lähdetään ostoksille. Tällä videolla niin laitetaan tiimi paikalle hei ja käytetään keittiökotelo auki ja kurkataan sinne ja katsotaan tarvitsi ne laittaa laakerita tai jotain muuta, mutta käydään ensin hakemaan tuosta kylältä vähän tarvikkeita tuohon meidän projektiin ja ruvetaan sitten värkkää. No niin, sieltä sopivat tarvikkeet löytyi ja lähdetään nyt ajelehen tuonne pajaa kohti sitten. Mukava tosiaan nähdä, että mitä siellä ketjukoteella saa sisällä, minkälaiset hammasrattaat ja minkälainen ketju. Haluankin laittaa sinne sen leviän 15 lameellisen ketjun. Ja niitä välityksiä pitää sitten vähän funtsia ja testailla, että mikä siihen sitten on paras. No niin, katsotaanpa vielä, kun tämä lähtee käyntiin. Tosiaan sinne ensin starttiin yhteys, joka ei sekoitettua bensaa tankkiin, ja sehän on tuorevoitelu käytössä, niin se vähän savua. Otetaan nämä kuomut tästä nyt ensin pois, avataan ketjukotelo ja katsotaan mitä se on syönyt. Tuo äänenvaimen, niin sille pitää tehdä jotain, mä enkä sitä kahtua sitä, kun se on noin kurjan näköinen. Maalataan se tai koitetaan tehdä sille joku päivitys kanssa tässä jossain vaiheessa. Ja sitten mä haluaisin vaihtaa tämän jarrulevy semmoiseen piparimalliseen, mikä on esim. 07 RS, niin sekin päivitetään jossain vaiheessa, mutta me ei tehdä sitä vielä. Jaha, täällä ei ollut öljyä ollenkaan, tämä on aika, no en mä tiedä. Ei se ainakaan ruostunut onneksi, että kuiva se tosiaan oli. Ketjukotelo ainakaan siltä, että se olisi mistään rikki. Samoin tämä kansi, niin tämä kyllä näyttää joka puolelta aivan hyvältä. Täällä tosiaan on tuo 15 lameellinen leviä ketju. Ja siellä on tuota leviä ylärataskin paikalla. Otetaan nuo rattaat seuraavaksi tuolta pois. No, tämä ei sitten pitäisi hirveästi olla kiinni. Kyllä se näkyy olevan kuitenkin. Löysätään tämä ketjun kiristin täältä. Sokka. Näin. 21 piikkinen ylähammasratas. Aivan hyvän näköinen. Kyllä me varmaan tämä jätetään tänne. Alahammasratas on tosiaan 45 piikkinen. Sitten tosiaan ketju. Ketju on tosiaan tämä leviä. Mä nyt käyn läpi. Näitä ketjuja kannattaa pyöritellä ja käännellä tuota sillä, että näkee, ettei täältä ole mistään näitä lamelleja poikki. Niin mä pyörittelen tämän ketjun tässä vielä läpi ja katsotaan sitten, jos on kunnossa, niin pistetään ketjukotelo läjään. Ja varmaan lyön tämä kasaan, jos en mä löydä tästä mitään vikaa, että mihin nuo öljyt on kajonnut. Ketju oli ok ja pistin rattaat sinne takaisin paikalle ja kiristin ketju. En tosiaan löytänyt tuosta kopasta mitään vikaa. En tiedä vuotaako sitten Stefaa. Laitetaan nyt se läjään, putsataan vielä tuo kansi ja pistetään koppakin ja öljyt sisään. Sitten kaetaan vielä öljyt sinne sisään.
kytkin olisi mielellään hakusessa litemalli, mikä tämmöiseen alun perin 440-seen kuuluski. Napataan tuo remmisuojatusta seuraavaksi pois. Otetaan seuraavaksi tuo remmi-irrotustyökalu ja löystään tuo hihina ja napataan sitten tuo kakkosvariaattori pois. Ja tämä pulttihan on sitten 13 millin kannalla. Ei ole paljon kiinni. Saahanko tuo holokki tuota? Ei saa. Ja tämähän tulee tästä muuten kuin vettää vain pois. Noin. Ja meidän pitää tähän akselille etsiä nyt ne välikkeet. Sehän parani kummasti. Okei, eli mulla on ihan kaikkia hyluja tuohon variaattorin laittoon ollutkaan, niin me joutaan sitten laittaa nyt jossain seuraavassa osassa, mutta laitetaan tämä nyt sen verran kasaan, että me saadaan tämä taas liikkuu. Nyt siellä olisi variaattori paikallaan ja mikä sinne on heitetty selkään. Ja mulla ei tosiaan ollut noita oikean paksuisia shimmipaloja tuonne variaattorin taakse, niin me ei saada nyt niitä linjattua, mutta me tehdään se tulevissa jaksoissa sitten kuntoon. Ja toivotaan, että saadaan se litekytkinkin siihen mennessä paikalleen. Heitetään tuohon vielä tuo remmisuoja paikalle. Joo, saatiin siinä kelekka vielä läjättyä ja sitten pikku koe ajoi siinä pihalla ja sehän kuluki ettei taaksepäin niin kuin kuuluukin. Ja vaikka ei saatu niitä variaattoreita nyt linjaan, kun ei ollut niitä sopivia simmiprikkoja, niin hommataan ne ja linjataan sitten myöhemmin, mutta nyt on variaattori paikallaan ja ketjukotelokin on kunnossa, niin tästä on hyvä lähteä eteneen. Ja muistakaa tosiaan, meidän verkkokaupassa on heinäkuun loppuun asti kesäale, niin nyt kannattaa käydä poistaa, jos on tarvetta kelekausille. Siellä on -10% asti alennuksia kelekkojen purkuosista. Muista laittaa kanava tilaukseen, niin sä pysyt ajantasalla näissä projektipäivityksiä, kun tulee uusia videoita. Ei mulla muuta, palataanpa seuraavalla videolla asiaan.